Bonjour. Täällä siis kaikki moikkaa toisiaan. Vaikka siis ei olisi koskaan nähnytkään toista, niin kaikki sanoo aina, että huomenta tai päivää tai iltaa. Tai tossa esimerkiksi kun me lähdettiin, siinä heti meidän ovella ja kun pysähtyi, että voiko hän on pieni. Ei tietenkään voi koskaan yleistää mitään, niin kuin ei voi suomalaisistakaan yleistää mitään, mutta silleen jos ajattelee vähän noita kulttuurieroja, niin on huomannut, että täällä ollaan jotenkin tosi iloisia ja sitten ihmiset tulee tosi helposti juttelemaan. Ei jos koiraakaan, niin ne silti kuitenkin moikkaa, mutta koiran kanssa ne tulee tosi usein niin kuin juttelee. Että nyt me ollaan juteltu jo 2 tuntemattoman kanssa, että yhden kanssa just siinä meidän kotipihassa ja sitten toisen kanssa, kun Noella kävi pihassa. Hei Noel, jätä! Niin siis sitten toinen kerta oli se, että kun Noel kävi tekemään tarpeensa yhden pihaan, tai ei se ollut edes niiden pihaan, vaan semmoiselle niinku ajotien kulmaukseen. Sillä sitten totta kai se tuli samaan aikaan just kotiin. Tuli moikkaamaan Noelia ja oli silleen, että hän on niin söpö ja ihana ja kaikkea. Musta tuntuu, että Suomessa aika helposti ehkä oltaisi tultu vaan sanomaan, että ensi kerralla sitten ei tarpeita meidän pihaan. Mutta siis oh my god, oikeesti. Mä en tiedä, että onko se vaan siitä, että ei ole suomalaisena tottunut tämmöiseen luonnon kauneuteen, että joka paikalla niinku kukkii ja sitten kuuluu ihania luonnon ääniä ja näin. Ja siis kattokaa, tuolla näkyy myös niinku vuoret. Samaan aikaan kun me ollaan kävelylenkillä. Mä en vaan niinku pysty ymmärtämään, että ne saadaan oikeasti elää täällä ja ainakin vielä vuosi. Eli tehdä semmosen jutun, että mä lähden käymään ite nyt juoksulenkillä, koska mä oon tänään 2 kotona koko päivä. Mä haluan urheilla, mutta tuolla ulkona on niin ihana sää, että menen kyllä ehdottomasti juokseen, koska ride body. Mä voisin nyt itse asiassa samalla näyttää tän Set Activein setin. Palataan. Okei, tässä tää kaunokainen on. Siis oikeesti mä oon vaan niin obsessed. Oh, I love it so much. Tästä jonkun mä nyt perlasin tän. Mulla oli tosiaan semmonen Noelin sadetakki pesussa tän kanssa samaan aikaan. Ne tarrat repi tähän näin semmosia, että tästä niinku toi lanka on vähän lähtenyt. Plus sit nää valkoiset kohdat ei oo enää niinku bright white, koska mä pesin tän niinku mustissa. Mut miten sä peset tämmösen? Mä en oo ihan hirveän hyvä silleen pyykinpesiä. Niin mä en tiedä. 1,5 tunnin päästä mulla alkaa Ranskan tunti, joka on oikeesti yksi painin koska mä oon niin jäljessä siinä. Ja mä oon ahdistaa mennä sinne tunnille, koska musta tuntuu, että kaikki muut on niin paljon parempia. Mut mä en jaksa. Mä juoksin tänään varmaan 5 kilsaa, niin se on just sopivasti 0,5 tuntia, niin mulle jää sitten melkein tunti, varmaan kun 45 minsaa aikaa käydä suihkussa ja laittaa itteni, koska se Ranskan tunti on Zoomissa, niin pitää olla kamera päällä. Tai ignored sitä. Siis täällä on niin kuuma. Mä en pakko pitää pitkän herran pois, koska mä läkähin. Joo, tänään ei ole tuntia. Seuraavan 27. Nää hetket ärsyttää. Siis kattokaa! Ihan täydellistä. Kukaan ei voi väittää, että tää ei olisi täydellistä. Jäätelö, kahvia ja rasvaa. Kävin kaupassa ja nyt mä menen tekemään kotiin semmoista salaattia, joka on salaattibaarista kuin Mandy's Salads. Ja mä tosiaan tykkään ostaa noita tämmösiä
kokkikirjoja. Että jos mä menen käymään jossain ravintolassa tai kahvilassa, josta mä tykkään tosi paljon. Ja mielellään sille, että se on e-kirjana, jotta sit se on mukana mulla aina niinku Suomen kodissa, Sveitsin kodissa. Niin semmonen pieni vinkki. Niin mä kävin ostaa kaikki tarvikkeet siihen ja nyt meidän tekee sitä salaattia. Ja sit kohta alkaa Antin peli. Sillä on tänään ensimmäinen jääkiekkopeli. Se on siis ollut loukkaantunut nyt melkein koko kauden. Niin nyt pitkästä aikaa se pääsee pelaamaan. Enää on muutama peli tällä kaudella jäljellä, mutta tänään toivottavasti tulee hyvä peli. Mulla oli jo tarkoitus, että mä teen yhden toisen salaatin. Mutta mä sit ihan viime hetkellä, kun mä menin tonne kauppaan, mä vaihdoin. Se näyttää tältä. Ja tän nimi on The Fave. Tää on niin kuin aika monen ihmisen suosikki sieltä ravintolasta. Mä en tee tähän näin. Tähän tulee siis semmosia pitaleipää chipsei. Pitaleipää laittaa niinku pieni osiin, sitten siellä ruiskuttaa vähän oliiviöljyä ja laittaa suolaa, pippuria uuniin, sitten paahdetaan. Ja niistä tulee semmosia vähän niinku krutonkei. Mä en nyt jaksa tehdä niitä. Mut muuten mä teen ton koko salaatin. Mä voin laittaa tohon alas vaikka kaikki ne ainesosat, mitä tohon tulee. Tähän tehdään itse toi kastike ja tässä on ihan sairaasti kaikki erilaisia salaatin kastikeita ja kaikki salatit, niin niihin tehdään aina salaatin kastikkeet itse. Mä olin ostanut semmosia juustolastuja, niin mä en pystynyt niitä nyt lisää, koska mä lisäsin siis niitä tänne. Ja sitten mä huomasin, että ne oli homeessa, vaikka mä ostin nyt. Ja sitten me tehtiin itse vielä honey mustard. Tätä kastiketta tuli siis tosi paljon. Okei, maistetaan. Siis ne pitasipsit olisi kyllä todellakin kruunannut. Tän mä oon ihan varma, koska niissä on semmonen... Hei, mulla on tämmösiä. Koska mä muistin, että näitä siis mulla on ollut täällä kaapissa jonkun aikaa. Ja mä oon ollut sillä, että mä haluan syödä kaapit tyhjäksi. Huomenna mä menen laittaa mun kynnet. Ne on niin ylikasvaneet. Ihan kauheet. Mä testasin tämmöstä suorakolmionmaista nyt viime kerralla, mutta musta tuntuu, että mä haluan palata takas ovaaliin ja ehkä silleen vähän vaaleampaan sävyyn. Mut katsotaan vielä, mitä me tehdään sit siellä. Ja muuten mulla ei ole mitään muuta kuin sit varmaan menen käymään salilla. Niin, nähdään huomenna. Moikka! Nyt lähdössä mun kaverin kanssa hoitamaan vähän asioita. Me ostettiin siis tämmöset valkoiset topit Zarasta. Ne on siis ihan perustopit ja me halutaan näihin meidän poikaystävien pelinumerot. Niin sitten on semmoista kiva pieni lisä niin playoffeihin. Meiltä tulee playoff-takit, mutta me haluttiin jotain pientä, semmoista ekstraa. Lähdetään viemään noita toppeja nytten embroidettavaksi. Mikähän se on. Mutta siis silleen, että se ei ole siis semmonen tarravaa, joka tulee siihen, vaan sillä, että se ommellaan. Niin lähdetään viemään niitä. Hän on näköjään nyt tossa ulkona, niin mä lähden, että hän ei joudu odottaa. Niin palataan sit, kun mä tuun sieltä takaisin. Mulla on iskenyt semmonen pieni shoppailukärpänen nyt, kun kelit on vähän paremmat. Niin nyt mä tilasin itselle just tommoset Miu Miun. Sitten mä tilasin tämmöset. Mielestäni noi tulee olemaan niin ihanat. Mulla on siis semmoset, mulla on semmoset toisenlaiset Miu Miulta ja mä rakastan niitä ihan sikana. Mä ootan tosi paljon, että noi tulee. Ja sitten mä googlailin vähän noita Miu Miun laseja, että millaiset mä haluaisin ostaa. Niin mä löysin semmosen tytön, jolla oli aivan ihania vaatteita. Siis mä en oikeesti kestä siis... Mitä näyttää? Tässä esimerkiksi sillä on tommoset niin ihanat Miu Miun lasit, tommoset niin kuin paksut ja semmoset vähän isommat, mut mä oikein tiedä, että onks noi tommoset, jossa on toi logo noin isona, niin onks se mun juttu, että näkyyks mulle se logo vähän liikaa, että onks se vähän semmonen huutaa sitä merkkiä? I don't know. Tukaa esim. Tätäkin asuu. Sillä on tommoset Missonin ihanat siniset housut ja sit se yhdistää tommoset Hermesin sandaalit. Mä haluan tommoset housut.
Mä lähdin nyt käymään kaupungilla. Haluaisin, mä en tiedä mainitsinko mä siitä jo, mutta mä haluaisin myös semmosen nettikirjalukion, miksi sitä sanotaan. Tosi monihan on aiemmin siis vähän niinku semmonen Amazon Kindle, mutta mä en halua sitä Amazonin versiota, koska mun ymmärtääkseni niin siihen Amazon-versioon pitää ostaa kaikki kirjat Amazonista. Ja mä haluaisin ostaa ton sen takia, että pystyisin lukemaan suomalaisia kirjoja tälleen ulkomailla. Ja sitten kun ostaa joltain tietyiltä muilta merkeiltä, niin niihin pystyy siis lisäämään ihan mistä vaan, vaikka Adlibrikseltä ostaa e-kirjoja. Ja sitten ne saa niin kuin luettua sillä laitteella. Ja mä oon innostunut tuosta kirjojen lukemista ihan super paljon. Ja niitä on kertynyt siis noita kirjoja niin paljon, että nyt oikeasti on aika ostaa e-kirjalukija ja katsoa, että jos sillä tulisi luettua ihan yhtä paljon. Mutta kirjoja vaan kertyy niin paljon, että ne vie tilaa. Ja mä en millään haluaisi niitä heittää roskiinkaan. Mutta sitten kun mä pyrin ostaa aina suomeksi suomalaisilta reissuilta, niin en mä niitä oikein voi antaa täällä eteenpäinkään, kun kukaan muu ei puhu suomea. Mä siis oon miettinyt Cobo Claraa. Mutta en tiedä, haluanko mä tästä värillisen version vai ei. Koska silloin kun lukee, niin ei niillä väreillä ole mitään väliä. Niillä on vaan 20 ero kyllä toisaalta. Et sitten haluan, että näihin voi ostaa myös siis reseptikirjoja. Niitä ajatellen on aika kiva, että siinä olisi värit. Niin ehkä mä otan kuitenkin tän värillisellä. Mä katsoin tuossa jonossa seisoskellessa samalla videoita vähän tästä. Ja mä tajusin, että mä pystyn Suomen kirjastoista myös vuokraamaan kirjoja ilmaisiksi ja lataan niitä tähän näin. Ja sit mä luen, jos on hyvä kirja, niin tosi nopeasti. Niin hei, ihan sikasiistiä. Mä tuun säästää niin paljon tällä rahaa, että vaikka nyt tää laite itsessään maksaa silleen 180, niin silti superfiksu. Nyt mä katson, että löytyykö täältä näin semmoista vihkoa, mitä mä olin ajatellut siihen mun toiseen projektiin. Okei, täällä ei ollut nyt sitä, mitä mä lähdin etsimään. Menen kattoo vielä muutamaa paikkaa. Jos ei, niin sit mä voin toki tilaakin sen. Mä oon vaan ihan innoissani tästä näin. Et mun oikeesti vuokraakin kirjoja. Mun tekis mieli ostaa semmonen Sony Angels, joka niinku kurkkaa silleen tosta reunasta. Mun mielestä ne on niin söpöi, mutta mä en ikinä haluaisi semmoista mun puhelimeen, koska mä laitan puhelimen aina laukkuun. Mutta mun niin tekis mieli ostaa sellainen tähän näin, koska mä näin TikTokissa, että jollain oli. Mä jätin ton nyt vielä ostamatta, koska mä en ole ihan varma, että miten mä haluan tehdä tän. Että haluanko mä niinku liittää sen sit johonkin semmoseen caseen, jonka mä ostan, tai tarviks mä ostaa tähän caseen. Et mä haluan eka tehdä tästä semmosen unboxingin, jotta mä näen, että miltä tähän laiteessa näyttää. Ja sit päättää, että haluanko mä tommosen Sony Angelsin. Mun mielestä se olisi vaan niin söpö. Semmonen tyylikäs, että se ei oo vaan tommonen niinku vihko. Okei, mä löysin nyt tuolta kaupasta niin paljon kaikkia kivoja juttuja. Mä löysin siis meidän kihlajaisiin semmoset, johon voi käsin kirjoittaa kaikki nimet, että kun me mennään syömään semmoiseen ravintolaan sitten meidän kihlajaisissa. Ja sit mä ostin wedding planner, oli tullut Papier-merkiltä. Kuitenkin se helpottaa, kun pääsee vähän sen kirjoittaa niin kuin paperille ylös asioita. Mä olin ihan kahden vaiheella, että kumman niistä vihoista mä otan, että otanko mä sen You and Me, semmonen, mutta mä vaan häiritsin, että siinä ei ole niitä viivoja, mihin kirjoittaa. Mä en osaa kirjoittaa esimerkiksi suoraan ilman, että on semmoset viivat. Ollaan kuitenkin siellä omalla puolella. Moi! Nähdään kohta. Mä teen teille tosi nopean unboxingin. Mä ollaan menossa ostamaan irtokarkkeja. Tähän kirjaan tosiaan mä päädyin. Sitten mä ostin tämmösiä place cardseja, niin mä ajattelin, että nää on sitten kiva lisä sinne engagement parteihin. Sitten tässä on tää wedding planner. Ja sitten täällä oli siis oikeesti tosi hyvin niin näitä, että mihin kirjoittaa ja mitäkin. Täällä on planning,
Guests and stationery, venue, suppliers, wardrobe, the big day. Toi vaikutti tosi hyvältä. Sitten vielä kolmas juttu, minkä mä ostin, niin on tää Kobo. Ja siis tää on niin kätsy. Siis tää on niin tämmönen niinku pieni ja ohut. Nyt me lähdetään käymään Antin kanssa ostamassa irtokarkkeja, koska me alkoi tekee hirveästi mieli. Ajan 2 terätissä. Noniin paparazzi. Kyllä aika paljon. Mä ajattelin, että mä otin ihan sikana enemmän. Mä otin ihan sikana. Paljon nää makso? 36. Eli joku 40 €. Näytä sun pussia. Oi. Mä oon syönyt tästä pussista varmaan jo 100 grammaa karkkia ja vähän huono olo. Me ajetaan tässä justiin kotiin. Sanon tässä vaiheessa moikat teille ja palataan taas seuraavalla vlogilla. Niin